Hei ja tervetuloa kuuntelemaan. Mun nimi on Jaana Wessman. Mä oon lastenpsykiatri. Lastenpsykiatri on semmoinen lääkäri, joka ei anna rokotuksia eikä katso korviin, vaan mun tehtävä on auttaa, jos jollain lapsella on ongelmia vaikkapa vaikeiden tunteiden kanssa tai itsehillinnän kanssa tai keskittymisen kanssa. Sitten me puhutaan vähän tarkkaavuuden häiriön hoidosta. Käypä hoito sanoo siitä näin. Hoito on monimuotoista. Siihen kuuluu aina potilas- ja omaisneuvonta, eli psykoedukaatio, sekä erilaiset tarpeelliseksi arvioidut yksilölliset tukitoimet ja hoitomuodot. Eli ainoa semmoinen asia, joka katsotaan, että kuuluu kaikille ADHD-lasten vanhemmille ja ADHD-ihmisille siinä vaiheessa, kun ADHD on heillä todettu, niin on se, että täytyy saada tietoa siitä, että mikä tämä on tämä ilmiö, miten tämän kanssa ollaan. Joillekin se riittää, että he saa sen ymmärryksen, että okei, mun aivot toimii näin ja mä voin ottaa sen huomioon tällä tavalla mun arjessa. Sitten that's it. Mutta jos se ei riitä, niin sitten siitä eteenpäin me arvioidaan aina yksilöllisesti, että mitä kukakin tarvitsee. Potilas- ja omaisneuvontaan on olemassa monenlaisia keinoja, joista yhtä te katsotte nyt tällä hetkellä. Ja on olemassa myös erilaisia kursseja sitten vanhemmille ja ihmisille, isommille ihmisille, joilla itsellään on ADHD, jossa voi saada tietoa siitä, että mitä se tarkoittaa ja miten sen kanssa eletään. ADHD:n hoidon tavoitteesta on tärkeää ymmärtää tiettyjä asioita, ja se on se, että meidän aivot on joissain asioissa hyvin yksinkertainen kone tai asia. Ne toimii siinä mielessä vähän niin kuin lihakset, että ne asiat, mitä te aivoissa käytätte, niin ne vahvistuu, ja ne, mitä jätätte käyttämättä, niin ne pikkuhiljaa heikkenee. Eli joka kerta, kun lapsi onnistuu jossain asiassa, erityisesti jos hän huomaa onnistuneensa siinä ja ilahtuu siitä, tai aikuinen kiinnittää kehumalla hänen huomionsa siihen, että nyt tämä meni hyvin, niin se pikkusen vahvistuu se taito, ja se on seuraavalla kerralla helpompi. Ja jos taas lapsi epäonnistuu jossain tehtävässä, tai jos on semmoinen, että hänellä on taipumus riehuu aina jossain tilanteessa, kun se alkaa, niin joka kerta, kun se ei toivottu käytös pääsee tapahtumaan, niin se pikkusen vahvistuu. Ja kaiken ADHD:n hoidon ja kuntoutuksen tarkoitus on järjestää lapsen elämä semmoisen, että siellä on tilaisuuksia siihen, että hän pääsee onnistumaan tarkkaavuuden säätelyn taitojen käytössä. Ja sitä kautta ne pikkusen sitten aina vahvistuu kohti sitä, mikä on se hänen mahdollisesti geneettisesti määräytyvä lopullinen maksiminsa. Mutta tarkoitus ei ole siis ADHD:n kuntoutuksessa, että me kuntoutustoimin tai lääkkeellisesti ikään kuin tehtäisiin lapsen puolesta asioita, joita hän ei pysty tekemään, vaan tavoite on, että me niillä kuntoutusmuodoilla aiheutetaan sellaisia tilanteita, että aikuisen avulla, lapsen kanssa tekemällä, niin me saadaan asioita onnistumaan, jolloin lapsi sitten oppii niitä tekemään. Ja se täytyy tosiaan, niin kuin mä aikaisemmissakin kohdissa olen sanonut, niin se täytyy tehdä sillä tavalla, että täytyy lähteä siitä, mikä lapselle nyt onnistuu. Toimitaan sillä tavalla ja sitten sieltä voi pikkuhiljaa hivuttaa sitä toimintaa paremmaksi. Et sillä tavalla me ei voida ADHD-lapsen kanssa toimia, että me ruvetaan edellyttää häneltä jotain. Kyllähän 9-vuotiaan pitäisi jo. Ja ihan sama pitäisikö vai ei. Jos ei se oikeasti tapahdu, niin se ei tapahdu. Tässä vaiheessa täytyy huomata se, että ihmisellä voi tietysti olla tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia ilman, että on varsinaista ADHD:ta. Me tunnetaan monenlaisia sellaisia asioita, jotka aiheuttaa ADHD:n kaltaisen tilan. Olette ehkä nyt lehdistä lukenut paljon semmoisesta itse aiheutetusta tarkkaavuuden säätelystä, jolla tarkoitetaan ylikuormittumisen ja uupumisen ja semmoisen hektisen elämänmenon aiheuttamaa tarkkaavuuden säätelyn vaikeutta. Mutta lisäksi siis traumatisoituminen esimerkiksi
kaltoinkohtelun tai sotatoimialueelta pakenemisen tai muu vastaavan vuoksi, niin voi aiheuttaa tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia. Masentuneilla ihmisillä on usein vaikea säädellä tarkkaavuuttaan tai tehdä semmoisia älyllistä skarppiutta vaativia tehtäviä. Unen puute, aivovamma, päihteiden käyttö, monet asiat voi aiheuttaa tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia. Meidän on tärkeää tietää, tai niin kuin ottaa huomioon diagnostiikassa, että voisiko tämä nyt johtua jostain muusta kuin lähtökohtaisesta ADHDsta, koska silloin me voidaan myös yrittää puuttua siihen juurisyyhyn. Että jos ihminen on masentunut, niin me voidaan hoitaa sitä masennusta ja sitten hänen oireensa voivat lievittyä myös sitä kautta. Tai jos ihminen on ylikuormittunut ja uupunut ja sen takia tarkkaamaton, niin on välttämätöntä, että hän lepää. Me ei voida vaan hoitaa sitä tarkkaamattomuutta. Mutta sitten kun se juurisyy on poistettu tai sitä pyritään poistamaan, niin tarkkaavuuden säätelyn oireita voidaan lievittää pitkälti samoilla keinoilla kuin niin sanottu sisäsyntyistä ADHD:ta. Että nämä ei ole sellaisia asioita, että täytyy niinku löytää joko tai, vaan täytyy löytää se koko ihmisen kokonaisuus, mitä me lähdetään hoitamaan. Sitten se semmoinen, että mihin kaikkeen me voidaan vaikuttaa. ADHD. Hyvin tyypillinen ADHD-lapsen kuvio on tämmöinen, mitä me sanotaan, negatiivisen vuorovaikutuksen kehäksi. Ja kun lapsi on tarkkaamaton ja ylivilkas, niin se aiheuttaa sekä sitä, että lapsi väsyy, koska hänen täytyy aloittaa ja tehdä monia asioita uudestaan ja ne ei onnistu. Ja aikuiset väsyy, koska heidän pitää koko ajan enemmän ohjata sitä lasta. Ja lapsi saa sitten negatiivista palautetta ja siitä hän ei tietysti tykkää ja sitten hän saattaa ruveta käyttäytymään vielä hankalammin. Aikuiset jaksaa vielä vähemmän, antaa vielä uudestaan negatiivista palautetta ja sitten me ollaan semmoisessa kierteessä, missä nalkutetaan koko ajan ja riidellään koko ajan ja kaikilla menee asiat sinne päin. Sitten jos lapsella on vielä samanlaisia oppimisvaikeuksia, joiden kautta hän saa jatkuvasti palautetta siitä, että kaikki menee huonosti, niin sitten me ollaan sellaisissa ongelmissa. Ja tämä on se vyyhti, mitä meidän täytyy lähteä purkamaan. Ja usein tämä vyyhti on sellainen, että se ei purkaudu niin kuin näin tarttumalla yhteen noista laatikoista, vaan meidän täytyy jotenkin niin kuin, yhtä aikaa monesta suunnasta yrittää pysäyttää sitä karusellia, että lapsi voi paremmin. Me puhutaan paljon semmoisesta happinaamari ensin itselle periaatteesta. Tiedätte, kun jos olette olleet lentokoneessa ja siellä esitellään turvatoimenpiteitä, niin siellä aina sanotaan, että jos matkustamosta happi tai ilmanpaine jostain syystä karkaa ja happi meinaa loppua, niin katosta tippuu happinaamari ja se pitää laittaa kasvoille, että voi hengittää. Ja siinä aina korostetaan sitä, että laita se naamari ensin itselle ennen kuin autat ketään muuta, koska jos sulta happi loppuu, niin et sä saa sitä naamaria sit sille toisellekaan. Ja sama periaate pätee lapsen oireissa auttamiseen. Oli ne ADHD-oireita, pätee myös vaikka lapsen masennuksessa tai lapsen peloissa tai käytösongelmissa auttamiseen. Totuus on se, että vilkkaan ja tarkkaamattoman lapsen ohjaaminen kotona ja koulussa on työtä. Sitten kun se pitäisi mahdollisuuksien mukaan tehdä niin, että ilman, että omat hermot menee, niin sitten se on vielä enemmän työtä. Ja näillä lapsilla, joilla on ADHD, niin heidän ohjaamisensa vaatii enemmän aikaa kuin jonkun muun samanikäisen lapsen ohjaaminen kotona. Ja se on sellainen fakta, jolle me ei oikeastaan niin kuin voida mitään. Et se vie minuutteja ja tunteja vuorokaudesta, jos on semmoinen sattunut perheeseen. Ihan ensimmäiseksi tärkeää on se, että jos vanhemmalla itsellään kotona on masennusta tai ADHDta, niin ne oireet pitää hoitaa ensin. On ehkä vähän noloakin lastenpsykiatrialle lääketieteen alana, että me ei oikeasti tiedetä mitään, mitä me voitaisiin sen lapsen kanssa tai lapselle tai kun lapsen ympäristössä, mitä muuta me voitaisiin niin lapsesta lähtien tehdä, joka olisi tehokkaampaa hänen ADHD-oireidensa lievittämiseksi kuin se, että me hoidetaan sen aikuisten ADHD-oireet siinä perheessä. Eli jos pitää valita, että osallistuuko kuntoutukseen vanhempi vai lapsi, niin aina vanhempi ensin.
ja jos pitää miettiä, että kenen diagnoosia lähdetään ensimmäisenä hakemaan, niin mieluiten lääkitys ensin aikuiselle. Paras on tietysti yhtä aikaa. Ja ne on joskus ihaniakin tilanteita, kun jos vanhempi ja lapsi saa diagnoosin samoihin aikoihin ja saavat informaatiota siitä tilanteestaan yhtä aikaa. Mutta jos on pakko valita, ei esimerkiksi riitä ne tunnit vuorokaudessa 2 prosessiin, niin sitten aikuiset ensin. Sitten tosiaan sinne pitäisi jotenkin saada tunteja sinne vuorokauteen. ADHD-lapsen kanssa arkirutiinit kestää enemmän kuin jonkun toisen. Silloinkin kun kaikki menee optimaalisesti, niin aamutoimet kestää, iltatoimet kestää, läksyjen tekeminen kestää. Ja semmoista rauhallista olemistakin tarvittaisiin sinne vuorokauteen enemmän. Sitten pitää miettiä, että mistä ne otetaan ne tunnit. Onko mahdollista vähentää työmäärää, jos on työssä käyvät vanhemmat? Olisiko taloudellisesti mahdollista tehdä vaikka lyhennettyä työpäivää? Voiko kotitöitä ulkoistaa joko itse tai sitten ottamalla yhteyttä oman kunnan lapsiperheiden kotipalveluun, sanoa, että nyt meidän tarvitaan lapsen kanssa käydä kuntoutuksista ja nyt meillä vaan menee tähän arkeen niin paljon aikaa, että voitaisiko me saada joku muu tekemään osan kotitöistä. Kannattaa verkostoja kartoittaa, onko isoäitejä, tätejä, kummeja, joitain semmoisia, jotka vois olla avuksi vaikka lasten hoidossa. Joskus on sanottu, että mikään ei ole niin iso riski parisuhteelle kuin lapsen syntymä. Että jos ei parisuhde ole ennen sitä kunnossa, niin se harvoin paranee siitä, että siinä pitää hoitaa vielä pientä vauvaa. Ja täytyy sanoa, että kyllä myös niin kuin tarkkaamattoman lapsen kotikasvatus on semmoinen, että vaatii siellä kotona asuvilta aikuisilta aika tiukkaa yhteistyötä. Ei ole itsekästä ottaa aikaa parisuhteelle, jos perheessä on erityislapsia, vaan se on sen lapsen kuntoutuksen osa, että pidätte huolta itsestänne. Aikuisen oma riittävä uni ja liikunta pitäisi myöskin priorisoida. Ja mä tiedän, että tämä on nyt tiukka, kun mä jo äsken sanoin, että siellä vuorokaudessa ei ole tunteja yhtään liikaa, niin sitten mä sanoin, että ottakaa niitä nyt vielä tähänkin. Mutta mahdollisuuksien mukaan se on hyvästä. Ja sitten semmoinen, mikä on kaikille vanhemmille haluan sanoa, että ei ole väärin haluta välillä vapaata omista lapsistaan. Ja erityisesti semmoisen lapsen kanssa, jonka arki vaatii vähän niin kuin jatkuvaa aikuisen ohjausta ja vierellä oloa, niin se, että siitä saa taukoja silloin tällöin, niin auttaa jaksamaan siellä arjessa. No sitten meidän täytyy paitsi aikuisten, niin myös lasten väsymystä vähentää. Elämätarkkaavuuden säätelyn pulmien kanssa on rasittavaa. Se on sille lapsellekin rasittavaa. Et jos ajattelee, että keskittyminen katkeaa helposti, vaikkapa läksytehtävää tehdessä, niin siitä seuraa semmoinen, me kaikki tiedetään, että aloittaminen on usein niin kuin hankalin osuus mitä tahansa tehtävää. Et sit kun pääsee vauhtiin, niin meneehän se. Ja jos on semmoinen tarkkaavuuden säätelyvaikeus, että ajatus katkeaa yhtä matikan läksyä tehdessä 4 kertaa, niin sen aloittamisen joutuu tekemään 4 kertaa, jolloin se on huomattavasti raskaampi se tehtävä, kuin se olisi jollekin semmoiselle, joka aloittaa kerran ja tekee sitten loppuun. Eli lapsikin tarvii sitten semmoista, että hänen jaksamisestaan pidetään huolta. Kaikille lapsille on riittävä uni ja liikunta ja ulkoilu ja toistuvat arkirutiinit tärkeitä, mutta ne on erityisen tärkeitä lapsille, joilla on joku erityisvaikeus, jonka kanssa pärjäilee. Nämä lapset on usein vielä poikkeuksellisen herkkiä esimerkiksi intensiiviselle viihteelle, semmoisille peleille tai videoille, jotka nostaa vireystasoa. Vaikka ne saattaisi olla ikätasosta viihdettä ja ikärajaltaan määritelty heidän tasolle, mutta jos ne on niin kuin liian jänniä, niin he helposti menee ylikierroksille. He on tyypillisesti myös herkkiä semmoisille asioille kuin energiajuomat tai vaikkapa harrastuksista seuraavat stressit ja paineet. Että semmoista keveitä vaatimuksia vapaa-ajalle ja mieluummin liian tarkasti ikärajojen kanssa kuin liian löysästi ja mahdollisimman säännöllistä ja rauhallista elämää.
Meillä on paljon tutkimusnäyttöä siitä, että ADHD-lapset hyötyy aivan tietynlaisesta kasvatuksesta. Monet heistä eivät opi esimerkiksi sanktioista ja rangaistuksista. He kyllä ymmärtävät, että miksi moititaan tai miksi jostain asioista rangaistaan, mutta sitten kun se tilanne tulee uudestaan, niin heidän käytöksensä ei ole siitä rangaistuksesta muuttunut. Ja se on ehkä ymmärrettävää, kun miettii, että mitä pitää niin kuin päässä liikkua, jotta sanktiosta voi oppia. Niin nyt kun mä oon täällä tekemässä tätä asiaa, kun kaverit ehdotti, että tehdäänkö, niin pitäisi pysähtyä, muistaa, että mä oon tehnyt tämän ennenkin. Silloin kun mä viimeksi tein tämän, isä oli tosi vihainen ja sitten se otti multa polkupyörän pois 2 päiväksi. Eli nyt jos mä teen tämän homman uudestaan, niin isä on varmaan taas vihainen ja sitten mä en pääse huomenna fillarilla treeneihin. Niin jos on kovin impulsiivinen ihminen, niin hän on tehnyt sen kaveri ehdottaman asian jo ennen kuin hän pääsee siihen, että hei, mä oon testannut tätä aikaisemmin eikä silloinkaan kannattanut. En tiedä, johtuuko se siitä, mutta tutkimusnäyttö on huomattava siitä, että sanktiot ja rangaistukset on ADHD-ihmisille. Jos ne jotain aiheuttaa, niin ne aiheuttaa sitä, että he eivät halua yrittää, koska he pelkäävät, että se menee taas pieleen. Yleensä ne eivät aiheuta juuri mitään. Sen sijaan nämä lapset hyötyvät hyvin paljon semmoisesta, mitä me sanotaan positiiviseksi kasvatukseksi, joka keskittyy siihen, että yritetään saada lapsi kiinni hyvän teossa. Eli huomataan ne kohdat, kun joku homma meni hyvin, ja siihen kiinnitetään lapsen huomioon, että nyt meni hyvin. Jes, ton sä teit hienosti. Koko ajan semmoista pientä jatkuvaa kehumista ja kiittämistä. Ja pientä jatkuvaa kehumista, kiittämistä silloinkin, kun ei välttämättä mene hyvin, mutta menee paremmin kuin viimeksi. Et jos sanotaan, että teillä on nyt semmoinen kasvatustavoite, että te toivotte, että lapsi menisi pesemään hampaansa heti, kun te olette kerran sanonut, että nyt on aika pestä hampaat. Aika kaukasta todellisuutta monissa alakouluikäisten perheissä, ihan ilmankin ADHDta. Mutta jos tämmöinen on teillä tavoitteena, niin sen sijaan, että te odotatte, että lapsi on pessyt ne hampaat ennen kuin te annatte siitä kiitosta, niin te toimitte niin, että kun te sanotte, että nyt olisi aika mennä pesee hampaat, niin jos lapsi ottaa askeleen sinne hammaspesupaikkaa kohti ja sitten rupeakin tekemään jotain muuta, niin siinä sanotaan, että hei hyvä, sä lähit heti oikeaan suuntaan. Ja sitten kokeillaan sitä, että menisikö 2 askelta. Että muistaakseni, mihin sä olit menossa. Tämä menee ihan hirveästi aikaa tällä tavalla kasvattamiseen. Ei siinä mitään, mutta se toimii näiden lasten kanssa. Se, että se saa heti välittömästi palautteen siitä, että tämä meni hyvin. Ilmeisesti tulee sen semmoisen positiivisen vahvistumisen ja tunnereaktion kautta, että ihminen reflektorisesti tekee uudestaan semmoisia asioita, jotka on aikaisemmin tuntunut kivalta. Tosiaan nämä lapset tarvii sitä, että heillä on riittävästi aikaa tehdä asioita. Tyypillistä ADHD-ihmiselle on semmoinen niin sanottu aikapaine. Eli se, että jos on semmoinen fiilis, että tämä homma täytyy nyt saada tehtyä, koska minun täytyy 15 minuutin päästä olla ulkona ovessa, niin siitä ei sitten meinaa tulla yhtään mitään. Se aikapaine ikään kuin rikkoo loputkin siitä tarkkaavuudesta. Et niin pitkälle kuin on mahdollista luoda sellaisia tilanteita, että lähtemiset voidaan tehdä rauhassa ja iltatoimiin on tarpeeksi aikaa, niin se helpottaa lasten elämää. Tiedän, että meidän täytyy kaikkien ehtiä kouluun ja töihin ja se ei välttämättä ole meidän oma valinta, että jaksetaanko me herätä puoli tuntia aikaisemmin, jotta on aikaa aamutoimiin, mutta niin pitkälle kuin se on mahdollista. Kun on tarpeen kieltää lasta, niin se kielletään. Kieltäminen kannattaa tehdä sille, että se tehdään selkeästi ja napakasti ja siinä ikään kuin tilanteen keskellä ei ruveta pitkästi selittämään asiaa. Et se sanotaan niin kuin, että sanotaan jotain sen tyyppistä kuin, että päästä irti siskosta, siskoon sattuu. Jos tilanne on semmoinen, että ei tarvitse mennä itse väliin. Ja aina mielellään positiivisella käskyllä. Ei sanota älä purista siskoa, sanotaan päästä irti siskosta. Ja sitten lapsille on tarpeen myös selittää se, että miksi.
että hän ei esimerkiksi ihan oikeasti välttämättä ole ymmärtänyt, että se satuttaa siskoa, kun puristetaan, koska samanlainen puristaminen ei tuntuisi hänestä ikävältä. Ja sitten myöhemmin sen tilanteen ollessa ohi voi olla tarpeen selittää, että ihmiset on erilaisia, että semmoinen asia saattaa satuttaa toista, mikä ei satuta sinua, mutta ikään kuin siinä keskellä tilanteen ei pitäisi ruveta saarnaamaan tai selittämään tai mikä pahinta nalkuttamaan, vaan keskittyä siihen, että mikä on nyt se toiminta, joka täytyy pysäyttää. Pyritään välttämään kieltämistä, semmoista, ettei puututa jokaiseen lapsen tekemiseen, niin että koko ajan häntä ohjaillaan, vaan puututaan sitten, kun oikeasti täytyy pysäyttää. Lapsen fyysinen rankaiseminen on Suomessa laissakin kielletty. Se on laiton teko. Mutta nämä lapset, ADHD-lapset hyötyvät myös ei-fyysisistä rangaistuksista tosiaan varsin vähän. Jos on tarpeen semmoinen niin kuin realistinen seuraamus asettaa tai semmoinen luonnostaan syntyy, esimerkiksi, että lapsi on fillarilla kielletyn vastaisesti ajanut vaarallisilla alueilla ja aikuinen päättää, että sopiva sanktio siitä on se, että sillä fillarilla ei nyt hetkeen ajella, niin jos ei ole turvallisuuden varmistamiseksi tarpeen ottaa sitä fillaria kovin pitkäksi aikaa pois, niin tutkimusnäyttö on sen puolesta, että rangaistuksen pituudella ei ole merkitystä sen vaikuttavuuteen. Jos se sanktio on tänä iltapäivänä, et nyt sitten mene pyörällä mihinkään, niin se on käytöksen myöhemmän muuttamisen kannalta yhtä tehokasta kuin jos sanoisitte, että fillari menee nyt sitten kuukaudeksi jäähylle. Eli kannattaa niin kuin rajata sitä. Jos te rajatte sen tähän iltapäivään, vaikutus on yhtä hyvä kuin jos rajaisitte sen kuukauteen ja teidän tarvii vaan tämä iltapäivä keskustella siitä asiasta. Niin kannattaa ihan omankin jaksamisen vuoksi niin rajata niitä lyhyiksi, niitä sanktioaikoja silloin, kun se on tarpeen. Sitten me voidaan poistaa tuolta toi tarkkaavuuden ja tarkkaamattomuutta ja ylivilkkautta sinänsä niitä ydinoireita monenlaisilla tavoilla. Me voidaan opettaa lapselle työskentelystrategioita. Että jos esimerkiksi on vaikea keskittyä pitkään koealuetekstiin kerrallaan, niin miten se kannattaa pilkkoa lyhyiksi pätkiksi ja merkitä kalenteriin, että koe on tollon, niin 5 edellisenä päivänä luen niin ja niin paljon. ADHD-ihmisten täytyy oppia pitämään taukoja sekä sen uppoutumisfiiliksen vuoksi että sen vuoksi, että jos he uupuvat, niin ne oireet pahenee, niin heidän täytyy oppia tauottamaan omaa työtänsä. On olemassa erilaisia apuvälineitä, joita voidaan ottaa käyttöön, kuvallisia tai muistilistoja siitä, että missä järjestyksessä tietyt asiat täytyy tehdä. Nykyään on olemassa jonkunnäköinen kännykkäappi vähän jokaiseen tarkoitukseen ja myös on niin kuin rutiineihin lapsen kanssa ja hälytyksiä kännykäs kanssii käyttää, että koska kanssa pitää lähteä kotiin ja niin poispäin. Yleensä nämä tapahtuu arjessa. Ihan silleen, että vanhemmille me annetaan tietoa, että mitä kaikkea tämmöistä on olemassa ja vanhemmat etsii lapsensa kanssa, miten ne toimii. Joskus lisäksi tarvitaan semmoista neuropsykologista kuntoutusta lapsen kanssa näissä oppimisstrategioiden opettamisessa sitten vähän myöhemmällä iällä, jossa lapsi itse opiskelee esimerkiksi oppimisstrategioita kuntouttajan ohjauksessa. Sitten me tarvitaan semmoista, mitä me sanotaan ympäristön muokkaukseksi. Eli ADHD-lapsen ympäristön täytyy olla hänelle sopiva siinä mielessä, että työympäristö on mahdollisimman rauhallinen, että siellä se hänen liikehdintänsä on sallittu ja sitten se, että siellä on riittävästi aikuisen apua, joka kärsivällisesti muistuttelee häntä. Jos lapsi on impulsiivisesti väkivaltainen, niin siihen ei ole mitään muuta ratkaisua kuin, että häntä on riittävästi valvottava, että niitä väkivaltatilanteita ei pääse sattumaan tai pääsee sattumaan mahdollisimman vähän. Se voi tarkoittaa joidenkin lasten kanssa aikuisen jatkuvaa vierelläoloa esimerkiksi koulussa. Ja tämä tarkkaamattomuus ja ylivilkkaus on se, mihin me voidaan suoraan myös lääkkeellisillä hoidoilla jonkun verran vaikuttaa. Lapsen minäkuvaa ja mielialaa on välttämätöntä pitää yllä, koska nämä ADHD-lapset
väistämättä joutuvat, vaikka aikuiset olisi miten kärsivällisiä, ihania ja lempeitä, niin heitä on tarpeen muistuttaa arjessa enemmän kuin jotain muita. Ja vaikka olisi miten skarppi aikuinen, niin heille sattuu enemmän kuin muille sitä, että läksyt on unohtunut tai kirjat on väärässä paikassa tai pipo hukkuu ja näin poispäin. Ja sitten niitä semmoisia niin pieniä vastoinkäymisiä heille kertyy väistämättä enemmän kuin muille. Ja ikään kuin sen vastapainoksi he tarvitsevat sitä, että aikuiset tuottaa heille niitä semmoisia kivoja kokemuksia. Niitä semmoisia kokemuksia, missä heistä tykätään. Aikuiset on kiinnostuneita heistä, aikuiset pitää heistä. Tulee semmoisia yhteisiä onnistumisia tai rentoa yhdessäoloa. Ja he tarvitsevat usein myös aikuisilta vähän apua kaverisuhteiden järjestämisessä. Vaikka et kutsuttaisiko sun kaveri se ja se meille kylään, saisitte leikkiä. Erityisen tärkeää tämmöinen läheisyys ja negatiivisen minäkuvan torjuminen on silloin, kun lapsi oikeasti on ollut hankala. Että hän saa ikään kuin sen vastapainokset nyt meni pieleen, niin hän saa sit myös jotain positiivista. Ja sitä ei pidä nähdä niin kuin huonosta käyttäytymisestä palkitsemisena, vaan semmoisena niin kuin lapsen tunne-elämän tukemisena niissä tilanteissa. Et yleensä ADHD-lapset hyvin selvästi tietävät, että nyt meni pieleen, nyt käyttäydyin huonosti, nyt en onnistunut hillitsemään itseään. Ja jos siihen päälle tulee fiilis siitä, että aikuiset hylkää, koska en ole tarpeeksi hyvä, niin se voi olla musertavaa. Ja sen takia nimenomaan silloin täytyy aikuisten meidän olla sen lapsen kanssa ja tuoda hänelle selvästi esiin, että sä kelpaat meille, vaikka et onnistuisi kaikessa aina. Ja niin kuin mä tuolla vähän aikaisemmin sanoin, niin ADHD-ihmisten on pakko myöskin oppia pitämään taukoja ja säännöstelemään sitä omaa jaksamistaan järkevästi. Ja siinä lapset usein tarvitsevat aikuisen esimerkkiä, että miten välillä tehdään jotain semmoista rentoa. Tai vaikka lojutaan sohvalla ja katsotaan telkkaria, jos ei muuta keksitä. Niin, että ollaan yhdessä ja tauotetaan tekemistä. Sitten he jaksaa paremmin. Sitten meidän täytyy erityisesti lasten kanssa, joilla on tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia, niin kiinnittää huomiota siihen, että onko heillä muita samanaikaisia vaikeuksia. Et tarkkaavuuden säätelyvaikeuksien kanssa oppiminen on ihan riittävän vaikeaa ilman, että samaan aikaan on vaikka lukihäiriö, joka on jäänyt huomaamatta. Lapsilla, joilla on todettu oppimisen vaikeus, niin on tarpeen tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia hoitaa ikään kuin vähän reippaammin kuin semmoisen lapselle, jolla on pelkkiä tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia ja myös päinvastoin. Lapselle, joilla on tarkkaavuuden säätelyvaikeuksia, niin heidän täytyy saada muussa oppimisvaikeuksissaan herkemmin tukea kuin semmoisten, joilla ei ole. Koska 2 samanaikaista vaikeutta on jo aika niin kuin iso kakku kellekään lapselle. Sopiva oppimisympäristö, lapselle sopivan tasoinen opetus ja riittävä aikuisten määrä olisi tässä avainasemassa. Väkivalta, käytöshäiriö, joka johtaa väkivaltaan, on sellainen, mihin täytyy puuttua, mikä täytyy pysähtää. Väkivalta vakiintuu helposti käytösmalliksi. Et jos impulsiivisesti saa kilareita ja lyö, niin helposti käy niin, että se jää käytösmalliksi senkin jälkeen, kun itsehillintä jo riittäisi siihen, että voisikin vaikka vaan kiroilla eikä motata. Muuten käytösongelmiin kannattaa lähteä puuttumaan, jos on sellaisia lievempiä käytösongelmia. Lapsilta lipsahtelee rumia sanoja tai hänellä on tapana paiskata kirja lattialle kesken läksyjen teon tai muuta tämmöistä, mikä on aikuisten mielestä ärsyttävää käytöstä, mutta ei itse asiassa niin kuin kauhean vaarallista kellekään. Niin usein on parempi jättää niitä huomiotta, keskittyä siihen positiiviseen huomaamiseen, hyvän huomaamiseen ja rauhalliseen elämään ja hyvään vuorovaikutukseen. Ja sitten kun sekä lapsi että vanhempi on niin kuin paremmassa kunnossa ja vuorovaikutus on hyvää ja on niin kuin perusasiat arjessa sujuu,
niin sitten voidaan ruveta miettimään semmoista, että otettaisiko joku haaste, kiroilemattomuushaaste, että vaikka jos onnistut olemaan puoli tuntia sanomatta yhtään kirosanaa, niin sitten saa tarran ja näin, lähdetään harjoittelemaan. Mutta niinku, hyvin paljon semmoista taistelujen valintaa kannattaa tehdä. Muuten elämä menee taas siihen, että koko ajan alkutetaan jostain ja se ei ole kenestäkään kivaa. Ja paitsi, että se ei ole kivaa, niin se ei ole myöskään ADHD-lapselle hyödyllistä. Sitten koska pitää harkita lääkkeellisiä hoitoja, niin siihen on monia näkemyksiä. Ja Käypä hoito-suositus sanoo, että aina kun ADHD-diagnoosi on asetettu, niin harkitaan myös lääkkeellisen hoidon tarve. Lääkehoitoja ei toki ole tarpeen aloittaa kaikille ihmisille, joilla on ADHD, mutta se tarve pitää aina harkita. Et jos on sellainen fiilis, että aina ne lääkärit sitä lääkitystä miettii, niin joo, niin me tehdään, koska se kuuluu protokollaan. Mutta kaikki lapset ei suinkaan tarvitse lääkkeitä. Tyypillisesti ei myöskään ole mitään estettä. Jos lapsella on ADHD-diagnoosi ja tulee sellainen fiilis, että menisiköhän tämä lääkkeellä paremmin, niin ei ole myöskään mitään estettä kokeilla lääkehoitoa lievässäkin ADHD:ssä. On olemassa tiettyjä spesifejä esteitä. Esimerkiksi tietyt sydämen johtumishäiriöt, mutta ne on sitten semmoisia, että lääkäri selvittää ne ennen tai ne ehkä ilmenee jo sairaskertomuksesta ennen kuin lääkettä ruvetaan kokeilemaan. Mutta on pääsääntöisesti siis ei ole mitään semmoista, että oireiden täytyy olla tiettyä vakavampia ennen kuin on ikään kuin sallittua kokeilla lääkkeellistä hoitoakin. Lääkkeellinen hoito ei voi koskaan olla ADHD:n ainoa hoito- ja kuntoutusmuoto. Se voi olla ainoa semmoinen, niin kuin mitä lapsi tekee oman arkensa lisäksi, mutta siellä arjessa täytyy aina olla se, että aikuiset osaa ottaa huomioon se, että tämä lapsi tarvitsee poikkeuksellisen niin kuin, selkeää ohjeistusta ja häiriötöntä ympäristöä ja paljon taukoja ja tämmöisiä. Lääke ei voi korvata semmoista niin kuin ADHD-ihmiselle sopivaa elämää, mutta se voi helpottaa olemista. Mä ajattelen, että on sellaisia tiettyjä spesifejä tilanteita, missä mä ikään kuin voimakkaasti suosittelen lääkehoidon kokeilua. Tyypillinen niistä on se, että lapsi saa jo tosi paljon tukea ja apua ja on yritetty ihan hirveästi, mutta hän kärsii oireistaan silti. Ja erityisesti silloin voi olla semmoinen, että jos lapsella on vaikkapa mahdollisuus saada joku kuntoutus, vaikkapa tietty tukiopetusjakso koulussa tai tämmöinen, niin kannattaa ehkä harkita, että kannattaako sen ajaksi harkita myös lääkkeellistä hoitoa, että ne boostaisi toisiaan. Jos havaitaan voimakas negatiivisen vuorovaikutuksen kehä koulussa tai kotona, semmoinen aikuisen ja lapsen välillä, että aikuinen alkuttaa, lapsista rupeaa ärsyttää, lapsi käyttäytyy huonosti ja aikuinen alkuttaa vielä enemmän, niin jos lapsen impulsiivisuutta hillitsemällä saadaan se kehä poikki, niin se on tosi paljon kotiin päin. Tämmöinen kehähän voi esiintyä sekä kotona vanhemman kanssa, että esimerkiksi jonkun tietyn opettajan kanssa koulussa. Jos lapsella, niin kuin mä sanoin, on samanaikaisia oppimisvaikeuksia, niin silloin pitää reippaammin hoitaa ja kuormitusta voi vähentää myös sillä, että hän pystyy lääkkeen avulla keskittymään niin, että hän voi pärjäillä sen oppimisvaikeuksiensa kanssa. Impulsiivinen väkivalta on semmoinen, että sitä pitää kaikin keinoin pyrkiä hillitsemään sekä toisten suojelemiseksi että just siksi, että se ei lapsella vakiintuisi käytöstavaksi. Sitten on semmoisia spesifejä tilanteita, missä on ADHD-lapsi, jolla on vähäisesti kavereita. Ja ne ainoat kaverit on esimerkiksi siellä omassa luokassa ja hän ei ole kauhean hyvä saamaan uusia kavereita. Niin silloin, ja on todettu, että hän ei pysty nyt opiskelemaan siinä yleisopetuksen ryhmässä, missä ne kaverit on, että kerta kaikkiaan hän ei niin kuin siellä saa koulutyötä tehtyä. Niin semmoisessa tilanteessa joskus ajatellaan, että mitä jos hän olisikin lääkkeellä ja saisi avustajan sinne luokkaan, niin pärjäisikö hän sitten niin, että hän saisi olla niiden ainoiden kavereidensa kanssa. Monet ADHD-lapsethan päinvastoin on hyviä tutustumaan uusiin tovereihin, että he on reippaita menemään ja puhumaan ja olemaan, mutta ei kaikki tietysti. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin kaiken ADHD:n hoidon tavoite on se, että saadaan lapselle onnistumisen kokemuksia, jotta hänen omat taitonsa kehittyisi. Ja myös silloin, kun se onnistumisen kokemus aiheutetaan lääkkeellä,
niin se vahvistaa sitä omaa toiminnanohjausta. Et joskus me ajatellaan, että jos se ikään kuin keinotekoisesti lääkkeellä aiheutetaan, että se onnistuu, niin tarkoittaako se sitä, että sit omat luonnolliset keinot ei kehity, mutta sitä se ei tarkoita, vaan myöskin se, että jos me lääkkeellä aiheutetaan se, että toiminta sujuu, niin se vahvistaa sitä toimintaa aivoissa. Siinä mielessä toiminnanohjaustaitojen kehittyminen on sillä tavalla niin kuin helppoa ohjattavaa. Pitää vain saada asiat onnistumaan, niin ne vahvistuu. Catch on se, että se ei oikeasti ole kauhean helppoa, ei lääkkeellä eikä ilman. Nyt olen puhunut aika paljon jo, mutta mä haluan vielä kerrata tärkeimmät asiat tästä edellisestä. Ja yksi ihan tärkein, mitä mä haluan, että viette mukananne sinne arkeen, on se, että ADHD ei ole kenenkään syytä. Jos teillä itsellänne tai teidän lapsellanne on ADHD-oireita, niin se ei ole lapsen syytä, se ei ole teidän syytä, se ei ole opettajan syytä, se vaan on. Silloinkin kun on sellaisia tekijöitä, mistä voidaan jälkikäteen jossitella, että no mitä jos ei olisikaan ollut sitä vakavaa tilannetta silloin lapsen varhaislapsuudessa, niin ei sitäkään kannata myöhemmin jossitella. Et silloin on ollut mitä on ollut ja sille on tehty mitä on silloin pystytty ja nyt ollaan tässä hetkessä ja syyttely ei auta ketään. Happinaamari ensin itselle. Että aina ensin, jos itsellä on ADHD-oireita, itsellä on masennusoireita, itse on niin stressaantunut, että meinaa mennä burnouttiin, niin se korjataan aikuisen kohdalla ensin ja sitten lähdetään hoitaa lasta. Tarkkaamaton lapsi tarvitsee erityisen sujuvaa ja positiivista arkea. Ja haasteena meillä toki on se, että tarkkaamaton lapsi tyypillisesti saa sitä vähemmän kuin moni muu. Häntä täytyy muistutella ja korjata ja kaikkiin asioihin menee hirveän paljon aikaa. Ja se on se semmoinen paradoksi, mitä meidän täytyy lähteä purkaa. Ja kaiken hoidon ja kaiken tuen tarkoitus on antaa lapselle mahdollisuus onnistumiseen ja oppimiseen. Vähän lisää kertausta. Ja tästä nyt nostan erityisesti siis esiin sen, että me ei voida ajatella, että tarkkaavuuden erityisyys on vaan luonteenpiirre. Se on luonteenpiirre, se on ihmisen ominaisuus. Me ei ajatella, että ADHD on sairaus tai vamma, mutta siitä aiheutuu monenlaista haittaa opiskelulle ja ihmissuhteille. Ja niitä haittoja me halutaan pyrkiä vähentämään. Ja kulmakiviä siinä on siis tiedon saaminen, lapsen kärsivällinen ohjaaminen, ympäristön muokkaaminen ja hyvin runsas positiivinen palaute. On olemassa erilaisia vanhemmuusvalmennuskursseja, joilla näitä keinoja voi oppia ja lääkehoitoa kannattaa käyttää tukena. Tarkoitus on saada lapsen toiminta sujumaan niin, että aivoilla on mahdollisuus kehittyä. Ja sitten kun lapsi on isompi, niin myös, että lapsella on mahdollisuus oppia niitä keinoja, millä hän itse pystyy helpottamaan omaa elämäänsä. Kiitos.